Okei, nyt puhutaan kuhasta. Meillä on kuha nyt aiheena tässä muutaman esitelmän verran. Ja ensimmäisenä on, saako hiljaisuutta? Ensimmäisenä on Jari Raitaniemi ja otsikko näkyy tässä. Ole hyvä. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää vaan kaikille. Ja tässä on siis taustana tämä kuhan alamitan nousu ja se siirtymäkausi, joka siinä on parhaillaan meneillään. Ja tässä näitä nopealla aikataululla käytiin läpi nyt ihan viime kesän ja viime syksyn tuloksia vähän eri kanteita. Ja tässä niitä sitten tulee. Ensin toi ammattikalastuksen nämä rutiininäytteet, joita Luonnonvarakeskus ottaa vuosittain ammattikalastajien saaliissa. Tässä näkyy ensimmäisenä kuva, jossa on pituusjakaumat eri muutaman viime vuoden kuhanäytteissä, jotka on otettu verkkosaaliissa. Tuossa vaakaaksilla te näette pituuden ja pystyaksilla prosenttiosuudet. Ja tuossa, jos te katsotte tuota hiiren, mä näytän tuosta hiirellä, niin viime vuoden saalit on keskimäärin pienempiä kuin mitä muutamana aikaisempana vuotena. Jos katsotaan, tässä nämä pystyviivat on 37 sentin pituus, sitten on 40 ja 42 senttiä. Niin noita yli 40 senttisiä on ollut eniten, mitä tuossa on 2014 ja 2015 ja 2016. Mutta erityisen vähän juuri 2017. Tässä on vaan tämmöinen kuva, joka näyttää ylipäänsä tästä kuhan kasvusta tämmöisen peruskuvan. Tässä on verkkosaalisnäytteitä. Ja vaakaviivoilla te näette tuossa niin kuin aikasarjana, eli 90-luvun alusta lähtien, 1-vuotiaiden, 2-vuotiaiden, 3-vuotiaiden, 4-vuotiaiden, 5- ja 6-vuotiaiden pituuksia. Nämä on Suomusta katsottuna takautuvasti määrättyjä pituuksia. Ja siellä nämä on kaikki semmoisia, jotka on 5-7-vuotiaana pyydettyä niiden keskiarvoja. Ja jonkunmoinen nousutrendi siellä oli noissa pituuksissa, mutta nyt kääntynyt alaspäin. Mutta otetaan vähän tarkemmin tätä kasvua toisella tavalla. Tässä kuvassa on vuosittaisia kasvuja. Siis ei sitä kalan pituutta, vaan sitä kuinka paljon ne on kasvaneet lisää pituutta yhtenä yhden kasvukauden aikana. Ja tuolla ylimpänä näkyy ensimmäisen vuoden kasvu, eli käytännössä kuinka paljon ne on kasvanut ensimmäisenä kesän minkä mittaiseksi ne on ensimmäisenä kesänä tullut tuonne 10 sentin alle ja päälle. Sitten toinen vuosi mustalla käyrällä ja sitten useampia muita, 3., 4., 5., 6. kasvukausi, jotka on usein ollut tuossa 4-5 sentin pienoilla vuodessa se kasvun lisäys. Mutta tuolla näkyy 6. kasvukaudelta, tässä on 2017, oikein reilu pudotus. Ja ei ole 2016 ja 2015kaan häättösiä. Otetaan vielä tuota kuvaa. Ja siitä taas toinen kuva, jossa mennään tarkemmin tuohon noihin viimeisiin vuosiin. Tämä on vähän syysnäytteisiin painottunut kuva, ei täsmälleen samoja kaloja kuin äskeisessä. Mutta tämä näkyy, että niin on 2017 näillä eri kasvukausilla, niin jotakuinkin kaikenikäisten kalojen kasvu hyyty oli heikohko. Jos otetaan tätä 6. kasvukautta, se on joku ehkä 2,5 senttiä keskimäärin 2017. Ja verrataan sitä tuommoiseen yhteen huippuhyvään kasvuvuoteen 2011, niin siellä oli tuommoinen jukka vajaa 8 senttiä. Eli 2011 6. kasvukaudella keskimäärin kuhat kasvoi 6 kertaa enemmän pituutta kuin 2017. Ja tämä on siis pohjoiselta saaristomereltä ja tässä on kuva eteläiseltä saaristomereltä. Hyvin samanlaiset, ei ihan yhtä paha eteläisellä saaristomerellä. Tämmöinen niin kuin tämän esitelmän tärkein asia, mutta tässä välissä
Eli kun ajattelee, että tämä siirtymäkauden tavoite oli sinänsä hyvä tavoite ja minusta hyvin mietitty tämä toteutus, että muutaman vuoden aikana riittävän suuri osa kuhista kasvaisi sellaiseen kokoon, että sitten kun tämä 40 ja 42 senttiä astuisi voimaan, niin siellä olisi sellaista kuhaa, jota pystyisi saman tien pyytämään. Mutta näiden kylmien vuosien takia niin näin ei käynyt. Että jos ajatellaan jotain Hjälmarenin esimerkkiä Ruotsista, silloin siellä sattui hyvä vuosiluokka, joka tuli just pyyntikokoiseksi silloin, kun kalastus alkoi suuremmilla alamitoilla ja kasvu oli hyvää, niin se näytti hienolta, mutta täällä on käymässä, näyttää siltä ihan päinvastoin. Jos ei ensi kesästä tule ihan heille kesää, se voi vielä pelastaa jotakin, mutta nyt näyttää, että on huonot vuosiluokat ja kylmät vuodet. Ja tilanne itse asiassa on huonontunut sitä, mitä se oli vielä pari vuotta sitten. Ahvenilla toi kasvu tuommoiseen verkkokokoon on silloin, jos soluväliä nostetaan, niin tulee hitaammin kuin kuhalla, että se tulee vielä viipellä perässä. Sitten vuosiluokista. Tässä on tämmöinen kuva, mitä meillä on tehty vuosittain noihin kalakanteen tilaraportteihin. Eli ammattikalastuksen saaliin jakautuminen eri vuosiluokkiin. Noi siniset osat on sellaisia, jotka on meidän näytteistä jo määritetty, ja punainen osa on arvausta, ja siinä on mukana myös toi viime vuoden saalistieto, vähän vajailla tiedolla, mutta kuitenkin vähän arvausta, että minkälaisia vuosiluokkia tässä nyt olisi tulossa, ja mitä tämä historia on. Eli isot vuosiluokat on olleet pienempiä viime aikoina kuin joskus aikaisemmin. Ja sitten nyt on ollut myös näitä tämmöisiä huonompia välivuosia enemmän kuin mitä oli tuossa aikaisemmin 2000-luvulla. Sitten tätä kun jakaa vielä pienempiin paloihin, niin tässä näkyy nyt sitten vuosiluokkia. Eli tämä näytteet vuosilta 2013, 2014 ja 2015 niin kuin pystysarakkeissa. Ja sitten riveillä siellä on päällimmäisenä on vuoden alku, tammi, maaliskuu, sitten huhti, kesäkuu ja sen jälkeen heinä, syyskuu ja sitten loka, joulukuu. Ja miten nämä vuosiluokat jakautuu, panna siihen vähän lisätietoa. Eli 2013 oli 2006 vielä iso vuosiluokka tuossa saalissa, se oli ollut lämmin vuosi ja se oli tuossa viime vaiheissansa. Niin muuten tässä ei ole ihan kaikkia vanhempia kaloja mukana, että mä pistin poikki tuosta 9 vuoden kohdalta. Ja sitten tuossa vuoden 2013 syksyllä taas oli jo seuraava isompi vuosiluokka, 2009 siellä näkyi saaliissa ja 2014 taas 2009 vaihtui 2010. Ja vuosiluokka 2010 näkyy, että on selvästi suurempi kuin ne ympäröivät, että se oli sitten esimerkiksi koko vuoden 2015 toi tärkein vuosiluokka. Ja tässä on sitten vuoden 2016 ja 2017 jäänmäärityksiä ei ole vielä täysin tehty, mutta just noita syyskaudelta on molemmista nyt tietoa, niin näkyy, että siellä on sitten ollut Pohjoisella saaristomella toi vuosiluokka 2011 se tärkein ja 2010kin vielä oli vielä ainakin jo tuossa 2016 ihan iso. Eteläisellä Saaristomerellä samaten 2010 ja 2011. Ja tässä on vielä eteläiseltä Saaristomereltä myös nuo aikaisemmat vuodet samalla tavalla. Ensimmäisenä vuonna 2006 isona ja itse asiassa aika monta tämmöistä vahvempaa vuosiluokkaa saman kuin 2014. Ja sitten tämä vaihtuminen myös tuohon 2010 vuosiluokkaan, joka sitten oli tuonne 2015 myös läpi vuoden. Sitten alamittaiset, tai tässä tapauksessa alle 37 senttiset puhat, niin niissä näkyy myös noina kolmena vuonna 2013, 2014, 2015, kaikki nämä on tuo 2010 ollut se
suurin vuosiluokka. Ja sen jälkeen se tuli toi 2011kin näkyviin. Ja tuolla eteläisellä Saaristomerellä sitten, tässä on vaan lukumäärät kovin pieniä vielä, mutta 2014 ilmaantui tuonne myös tuollaisena vähän isompana vuosiluokkana, että se ehkä tulee olemaan kans nyt sitten vähän parempi toivottavasti. Sitten tässä hankkeessa oli toinen osio, oli tämä viehekalastajat, eli tämmöinen viehekalastusrinki, jossa meillä oli pitempään ollut jo puhetta aikaisemmin, niin tässä toteutui. Eli tässä tähän mennessä on 9 viehekalastajan kirjaamat saalistiedot, ja yhtä lukuun ottamatta kaikki pyysi kuhaa jikillä. Ja tässä oli sitten, kirjattiin yhteensä 372 kuhaa, ja näistä pyytäjistä 4 sai enemmän kuin 10 kuhaa, eli tuossa viimeisellä rivillä näkyy oli toi 1727 kappaletta kuhia per jikittäjä. Ja pyyntisyvyydet oli keväällä alkukesästä 1-6 metriä ja syksyllä 6-9 metriä. No se mikä tässä oli nyt viime kesänä erityisen raflaavaa, niin niistä mistä pystyt vertaamaan kirjanpidosta eri mittaluokkien osuuksia saaliissa oli 349, oli 500 kuhaa ja niistä 13 kappaletta oli mitan täyttäviä eli yli 42-senttisiä, 4%. Tässä se näkyy pituusjakaumana. Eli toi setälainjari tuolla syövässä käydessä mainitsi, että toi on vähän niin kuin outlieri. Eli nämä oli ne, mitä sai ottaa ylös. Ikäjakaumat myös näistä. Ihan samanlaisia kuin noissa ammattikalastuksen näytteissä. Eli kevään näytteessä 2010 oli suurin vuosiluokka ja syksyn näytteessä 2011. Ja siinä näkyy myös tuossa seuraavassa kuvassa. Tai tässä nyt on ylipäänsä kasvuja. Tässä on keskikasvuja ikäryhmittäin ja tuolla on tuollaisia ihan yksilökasvuja. Eli yksi käyrä on aina yksi kuha yksilö takautuvasti laskettu, että miten mikäkin on kasvanut. Ja 37 senttiä ja 42 senttiä rajat näkyy näissä viivoissa. Ja nuoremmat tyypillisesti, kun niiden pituuksissa ei kauheasti ollut eroa siinä eri ajankohtina tai muuten, mutta näkyy se, että nuoret oli ollut nopeasti kasvaneita ja sitten siellä oli näitä mitä vanhempia niin hitaammin kasvaneita, mutta pyydetty jossain näissä pituusluokissa kuitenkin. Tässä vielä nämä syksyn ja kevään näytteet. Tosiaan, kun kevään näytteet oli vanhempia, niin ne oli myös sellaista hidaskasvuisempia. Se näki suomuista myös heti, kun niitä katsoi, että oli eroa hidas ja nopeakasvuisissa. Sitten lopuksi tämä verkkovertailu. Tässä oli niin kuin lähtökohta katsoa se, että kun kuhien keskipituus kasvaa tämän siirtymäajan jo kuluessa, niin voi 3 verkon solmuväliä 43, 46 ja 50 milliä, niin ajatus se, että nähdään se, että miten se saalis rupeaa jakautumaan näihin isompiinkin solmuväleihin. Tässä on ensin tämmöinen tarkastelu, joka käytännössä on tässä on kaikki 3, mutta yhden kalastajan saalis oli pelkästään kuhakirjanpito ja kahdella taas oli eri lajit. Niin tämä, että miten se jakautui lajeittain. 43 millisellä verkolla saatiin kuhia ja ahvenia. Ja sitten lahnaakin, mutta sitten lahnan määrä kasvoi erityisesti, mitä solmuväli kasvoi, niin kuin otettavissa onkin. Särkikalat taas tuovat vain yhdeltä kalastajalta. Sitten tässä on näiden kuhasaaliiden jakautuminen verkkojen solmuväleittäin. Ja tässä näkyy nyt se 43 millisestä tuli tämä 40 sentin molemmin puolin isompilla. Ja
tavallaan tyypillinen se, kun me tiedetään, että keskikoko ei olekaan kasvanut. Sopii hyvin yhteen sen kanssa, mitä oli tuossa alussa se kuva ammattikalastuksen pituusjakaumasta, että niitä ei ilmaantunut sitten näitä 46 millisten joukkoon, jos olisi kasvua ollut enemmän, niin olisi olettanut tulevan näitä isompia kuhia. Mutta mikä mua yllätti, niin oli tämä alamittaisten suuri määrä 46 millisissä verkoissa. Tässä on vielä vähän tarkemmin toi jakautuminen. Kuha saali vähintään 37 tai vähintään 37 senttisten kuhien jakautuminen tuonne pituusjakaumat eri verkoista ja sitten oikealla puolella vähintään 40 senttiset. Ja vielä sitten tuossa vasemmalla on osa sitä semmoisesta kuvasta, joka me jo nähtiin, ja sitten oikealla puolella on tuossa vasemmanpuoleiset pylväät on noita alle 37 senttisiä. Ja siinä oli tosiaan 46 senttinen verkko, näytti kokoavan niitä nyt sitten enemmän. Ja sitten toi, miten paljon tuli yli 37 senttisiä eri verkoista ja yli 40 senttisiä. Mutta tuo lajikoostumus aika selvä, että kun korkeat särkikalat jää helpommin isosilmäisiin verkkoihin, niin noin tuli. Entä sitten nämä kuhatulokset? Tuollaisessa Turusen artikkelissa joskus selviteltiin näitä ja siinä huomattiin semmoinen, että pienemmissä solmuväleissä, joita me esimerkiksi käytetään meidän yleiskatsausverkoissa koekalastuksessa ihan rutiinihommina, niin kalan pituus on aika hyvin suhteessa siihen verkon solmuväliin, mutta mitä isompiin solmuväleihin tullaan, niin se vähän niin kuin hajoaa tai se ei ole niin selkeä se yhteys. Tässä on artikkelissa, tai tämä on meillä tehty verkon tai RKTL:n aikana kuhan verkkosaalin pituusjakaumia tai kuhan pituusjakaumia verkkosaalissa tarkasteltu artikkeli tai juttu, joka tehtiin noin 15 vuotta sitten. Ja tässä nyt näkyy, jotenkin helpompi katsoa tästä, että 43 millinen verkko ja toi yhtenäinen musta viiva, se itseasiassa pyytää just tehokkaammin tuossa 40 sentin hujakoilla olevia kaloja. Ja se sopii hyvin tuohon tulokseen, joka tuossa oli. Sitten siinä on ollut 45 millinen toi harmaa käyrä, niin siinä toi huippu on jossain 42-43 sentin kohdalla. Tämä oli taivasalosta aineistoa. Kuha-aineistoa. Ja tässä sitten on inkoosta ollut 45 senttisellä ihan samalla lailla siihen 42-43 sentin kohdalle. Ja taas sitten kun on 50 millin verkko, jos siellä on paljon semmoista noin 45 senttistä kuhaa, niin silloin se taas osuu aika hyvin kohdalle. Mutta nyt siellä oli siinä 40 sentin molemmin puolin ja enemmän sen alle olevaa kuhaa, niin oli luontevaa, että 43 millinen pyysi parhaiten. Tässä on vielä sitten tämmöinen kuin Panninen 2006 itäiseltä Suomenlahdelta. Mielenkiintoinen yhteenveto. Siellä tehtiin koekalastuksia, kuhan koekalastuksia erilaisilla verkon solmuväleillä. Kappalemäärät me ihan niin kuin odottaa saattaa. Lukumäärä sitä pienempi mitä isompi solmuväli. Keskipaino sitä suurempi mitä isompi solmuväli. Keskipituus sitä suurempi, mitä isompi solmuväli. Mutta sitten voi tämä, että kuinka iso osa mistä saadusta kaloista oli 37 senttisiä, oli yli 37 senttisiä, niin prosentit nousi tuonne 45 milliverkkoon asti ja sen jälkeen näyttää vähän niin kuin vaihtelevan, ettei sitä selvää, tuossa on jopa vähän enemmän ollut tuossakin tämä alamittaisia. 40 sentin rajalla. Joo, nämä on aika pieniä ääniä, ja mä luulen, että nämä voi olla ihan sattumaakin. Mutta joka tapauksessa se yhteys kalan solmuvälin ja pituuden välillä, niin se on selvempi täällä pienemmissä solmuväleissä ja sitten heikkenee tässä isommissa.
Että mä toivon kovasti, että tässä nämä uudet ajatukset ja saat näistä pyyntimenetelmien kehityksistä tekee nämä solmuvälipohdinnat ylipäänsä vanhentuneeksi aika pian. Mutta ehkä se tärkein juttu tässä oli just tämä kuhan heikko kasvu, mikä näkyy, ja kasvun heikentyminen nyt varsinkin 2017. Ja se, että on tavallaan palattu niin kuin lähtöviivalle siinä kuhan pituusjakaumassa verrattuna siihen, että koska tämä, tai kun tämä alkoi tämä siirtymäkausi. Kiitoksia. Kiitos Jari. Nyt on aikaa muutamalle kysymykselle, kun kaikki ensin. Ja Maria taas kerran. Kuulitko mä oikein, että ne keväällä pyydetyt kuhat oli hidas kasvu siinä? Mitä se merkitsee? Niin tässä joo, eli siis noi vanhempia ja hidaskasvuisempia. Tästä on vaikea sanoa, no aineisto ei ole kauhean iso. Tässähän nyt mennään katsomaan noita ammattikaastuksen näitä näytteitä, niin täälläkin oli myös sitä, että vaikka nyt vaikka katsotaan tuota 2014 vuotta, niin keväällä siellä oli vuosiluokkaa 2006 isossa roolissa. Ja ne oli niitä viimeisiä sitä vuosiluokasta, eli hidaskasvuisempia kaloja kuin mitä sitten taas tuossa syksyllä on ollut 2010 vuosiluokan ensimmäisiä saaliskaloja siellä isompi määrä. Ne on musta nopeakasvuisempaa porukkaa vuosiluokasta 2010. Ja sitten kun mennään myöhempiin vuosiin, jossa edelleen vuosiluokka 2010 on, niin mennään koko ajan hidaskasvuisempiin kaloihin. Ja sitten nämä 2010 vuoden kuhat, joita siellä nyt tällä hetkellä on, niin suurin osa niistä on kaikkia hidaskasvuisempia, mitä siitä vuosiluokasta vielä meressä on. Tämä on ollut. Vesa. Mun käsitys siitä, miksi kuhan kasvu on hidastunut, johtuu siitä, että kuha ei enää syönnöstä niin sanotusti aukkovesissä, jolloin sen ravinnon käyttö on muuttunut huonommaksi. Se on syö entistä enemmän särkikalaa, vähemmän silakkaa ja kuoretta, jolloin sen kasvu hidastuu. Ja mun mielestä on täysin käsittämätöntä katastrofi, jos meillä on 7-vuotiaita kuhia, jotka ovat hädintuskin 37 senttisiä. Ja nyt vuoden päästä meillä on astumassa kaupalliseen kalastukseen 40 senttiä alamittaa, joka tarkoittanee sitä, että nämä hidaskasvuiset, niiden osuus kuhakannasta tulee suurenemaan. Niin oletko samaa mieltä? Jo tuossa kasvussa niin saattaa olla, että tuolla on vaikutusta, missä ne on syönnästäneet. Sitten yksi iso tekijä ja nyt se isoin tekijä ainakin on lämpötila, joka niin kuin tässäkin näkyy, että nämä erityisen suuret hyvän kasvun vuodet, 1997 oli hellekesä, 2002 oli hellekesä, 2011 oli hellekesä. Että se lämpö oli tarpeeksi, kunhan lämpimän veden kala, ja silloin kun tulee kylmiä vuosia, niin se ei vaan ole ihan parhaimmillaan silloin. Ehdotus on, että alamitta poistetaan, jolloin saadaan nämä hidaskasvuiset kalat pois sieltä merestä ja saadaan kanta terveenä. Ja nyt nostamalla alamittaa tehdään juuri päinvastoin. Ja siinä olisi niinku ajatuksena se, että saisi hidaskasvuiset kalat pyydettyä tehokkaasti. Se on tosi hyvä, mutta miten se toteutetaan? Se on se haaste. No niin, Antti. Joo, tässä oli pylväitä enemmän kuin Kreikassa noissa palatseissa ja numeroita budjetissa. En tiedä, johtuuko lounaasta, mutta ei ainakaan mulle ei auennut heti, mitä kaikkea näytettiin. Mutta ihan noin lyhyesti, jos kiteytetään toi Vesalti esille, että nyt tulee tämä 40 raja, niin miten sä näet, kun me nähtiin, että nyt oli jo kuhasaali tullut aika paljon alaspäin, niin sun veikkaus, mikä on kaupallisen kalastajan kuhasaalit sitten vuoden kahden päästä? Se riippuu kovasti ensi kesästä, mutta jos tulee ne hellekesä, niin sitten voi olla jopa siedettävä.
mutta jos tulee viileä kesä, niin se on aivan surkea, että tai ei ole paljon mitään. Eli ei ole kannattavaa. Yhdessä kesässä, niin vielä jos sen verran, niin mikä se on sitten se, kuinka paljon se yksi kesä voi niin saada nyt aikaan? Jos se nyt niin näytit noita niin vuosiluokkia aina, että se perustuu sinne jonnekin menneisyyteen. Joo. Siis tässä se huono asia just on, että nämä isoimmat vuosiluokat, mitä tässä nyt vaikka katsotaan, että 2017 pylväitä tolppia tässä, niin ne on näitä kalastuksesta poistumassa olevia vuosiluokkia. 2010-2011. Sen jälkeen 2012-2013 molemmat heikkoja. 2014 saattaa olla parempi, mutta sitä me ei vielä tiedä kauheasti. Mutta ei toi kovin hyvää ennusta. Eihän me voida kesän lämpötilon yhtään mitään. Jos me niin aletaan sen mukaan tekemään näitä koko rajoituksia, niin sitten me ollaan kyllä aika hukassa. Koska kukaan ei tiedä mikä on lämpötila, eikä se on kalastajan kannalta aika helkkari huono. Mäkin kaksi vuotta sitten täällä samassa kokouksessa ennakoin, että tässä vaiheessa on tullut, ne on hyvin kasvaneet, tai niitä on kasvanut just pyyntikokoon, ja muistaakseni suosittelin, että syksyllä voisi olla hyvä vaihtaa se solmuväli silloin, kun kesällä on kasvanut uusi porukka pitkiksi, ja sitähän ei tapahtunut tänne ihan päivästä. Mulla olisi vielä yksi lyhyt, ja nyt ei ole minkäännäköistä arvioa sitten. Nyt ei ole minkäännäköistä arvioa siinä, että mikä vaikutus on merimetsoon, niin kuinka paljon se on syönyt sitä poikasta pois, joka on ollut 13, 15, 16 senttimistä. Et senkin vaikutus on vielä siellä, ja niin, sitä menee aika paljon. Tässä vaiheessa voisi kysyä, että mitä viranomainen miettii nyt tästä tilanteesta, mutta ennen sitä vastausta, niin kai. Joo, nyt tämä kuhan alamittaminen näyttää olevan, tämähän oli suuremmoinen kokeilu ja näyttää, että se menee ihan päin peetä, niin onko kriisisuunnitelma? Ja sitten jos näyttää, että ensi kesä on taas jälleen kylmä kesä, niin miten sitten, mitä päätöksiä tehdään sen jälkeen, että muuten, että saadaan ammattikalasta, saa ruokapöytään itse, niin tästä tuli kysymys sitten viranomaisille. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Vähän vaikea se, koska se on nopeasti. 40 senttiä on siis 2019 alusta ajateltu. Ensi kesä ratkaisee, onko mitä aineesta. Jos ensi kesä näyttää huonolta, niin 40 senttiä ei avata. Tämä on ilmeisesti se linja, johon lukekin päätyy sitten, koska tässä tulee tämä sosiaalista taloudellinen kestävyys. Pakkoharkintaan, että mikä on järkevää. Sitten tässä on tämä yhdenmukaisuus, joka liittyy vapaa-ajan kalatalouteen myöskin, että siellä on nyt 4-2, ja siellä on myös toivottomuuden tunne ollut, että mikä on, kun ei tule mitään täyttäviä. No, samassa meressä hän elää. Sitten tulee tämä sosiaalinen paine siltä puolta myöskin, että hei, että miksi noi saa kalastaa pienempää kuin me. Ja siinä mielessä Luken panostukset nyt Saaristomereen, ne on pakko ylläpitää. Ja se on äärimmäisen tärkeä hanke, että katsotaan tarkkaan. Se mikä mua kiinnostaa, että mitä siellä on ylipäätänsä kalastettavana. Siis mikä on kannan koko, kalastettavan kannan koko, jos alamitta on 37 tai alamitta on 40 tai alamitta on 42. Mikä on se massa, joka sieltä ylipäätänsä otettavissa, että näyttää aika harvalta nyt joka tapauksessa, koska kentältä tulee koko ajan viesti, että ei tule mitään. Ja silloin kannan kokokin ilmeisesti on hyvin pieni, tai se on ihan jossain muualla. Ja toi on hyvä kysymys, että eihän meillä varmasti ole mitään takeita siitä, kuinka isoiksi ne kasvaa, että kuinka isossa määrin. Että sitä oli tässä niin kuin ollaan katsomassa, mutta nämä kylmät vuodet on tuonut vielä erityisen huonon ajanjakson tähän niin kuin nähdä sitä pitkän ajan kehitystä. Otetaan yksi kysymys vielä. Vesa. Kun me puhutaan kuhakannan koosta,
niin me emme voi tarkastella sitä avovesikautena, jolloin hylje sotkee tarkastelua. Ja nyt, vaikka jäät ei ole kovin pitkään olleetkaan tänä talvena, niin heti jään alta kalastettaessa kalaa on varsin mukavasti, jolloin mun käsityksen mukaan kuhan kanta sinänsä on ihan hyvä. Avovesikaikana se vaan hylje sotkee sen esiintymisen. Haluatko kommentoida? Ei oikeastaan. Okei. Jaha, siellä nyt on vielä halua keskustelua. Me nyt olen kaupan edustaja nyt tässä ensin. Joo, Jari Multanen, Martin kalastaja. Täälläkin on meille monia kalastajakin kalastaa meille kuhaa pääasiassa. Ja viime syksystä voin sen verran sanoa, että 10-15% oli sitä 40-senttistä kalastettu meille. Ja vuoden 2016 syksyyn verrattuna, niin silloin kalastajat toi 30-150 kiloa per ilta kahtena kolmena iltana viikossa kuhaa. Nyt vuoden 2017 syksyllä se oli 20-30 kiloa maksimissaan per kalastaja. Aika radikaalit pudotukset vuoden aikana oli. Joo, toi on siis ihan sama käytännön kokemuksena se, mikä on tässä kuvassa, missä tää vasemmanpuoleisin käyrä on se viime vuoden saaliskäyrä, ja siinä näkyy ihan samaten toi, että se on ollut pienikokoisempaa ja yli 40 senttisiä vähemmän kuin minä muuta vuonna suunnilleen. Timo. Joo, toi oli, Kari, kiitos tuosta, selvät sävelet ja suoraa puhetta, että jos kesä on sellainen, että se on huono kesä, niin 40 ei avata. Valitettavasti, jos mä olen ymmärtänyt oikein, niin sä et ole enää 3-4 vuoden päästä, sanotaan niin kuin näillä ristelyillä tai tekemässä päätöksiä, mutta joka tapauksessa niin tähän pitäisi tehdä niin, että sitko on selvää näyttöä, Luken koekalastukset ja muut koekalastukset ja Martin kala ja muiden, kun sitko on näyttöä, että siellä on 40 senttistä kalaa ja reippaasti, niin silloin on se hetki. Että ei mennä kesä kerrallaan, että onko se lämmin kesä. Mikä on lämmin kesä? Mikä on riittävän lämmin? Niin ensi syksy ollaan isolla riskin liikkeellä, jos tykätään, että kyllä nyt aika lämmin kesä oli. Varovasti. Okei. Kiitos, Jari. Ja tuota, kaikki toimittajat saivat tämän Karin lausunnon muistiin, että kaikki muutkin. Kesä on ensi kesä. Kesä on ensi kesä, joo, se tiedetään. Okei, ja tuota, siirrytään eteenpäin kuha-aineen aiheessa, ja tuota, Outi Heikinheimo on vuorossa.